Parhaat kiinteistöjä koskevat päätökset perustuvat tietoon. Fiksu kiinteistön omistaja säästää aikaa, energiaa sekä rahaa ja panostaa samalla ihmisten ja kiinteistöjen hyvinvointiin. Pilvipohjainen Granlund Manager-ohjelmisto kerää kaiken saatavilla olevan tiedon yhteen paikkaan. Näin syntyy kattava kokonaisnäkymä kiinteistön kunnossapitoon, kustannuksiin, huoltotoimintaan ja vastuullisuuteen. Mobiilisti toimivalla Granlund Managerilla kiinteistön huolto muuttuu paremmin hallittavaksi ja läpinäkyväksi. Ennakoiva huolto aikatauluttaa suunnitellut huoltotehtävät huoltokalenterin mukaan. Kiinteistön käyttäjä voi jättää digitaalisen palvelupyynnön järjestelmään mobiililaitteella. Granlund Managerin avulla voit kohdentaa huoltotehtävät oikeille tahoille reaaliajassa ja säilyttää historiadatan. Kustannustehokasta kiinteistön huoltoa ilman turhaa sähläystä. Kulutusseuranta koostaa eri kulutuslajien tiedot yhteen paikkaan. Seuraa vaikka sähkön, lämmön ja veden kulutusta eri kiinteistöissä. Granlund Managerin avulla energiakustannukset ja hiilijalanjälki pysyvät hallinnassa. Granlund Manager muuntaa monimutkaisetkin tiedot helposti ymmärrettäviksi raporteiksi. Voit toimia vastuullisemmin ja kannattavammin. Saat edistyksellisen näkymän kiinteistösi dataan ottamalla käyttöön Granlund Manager Digital Twinin. Granlund Managerin avulla kiinteistöjen kunnossapito ja pitkän tähtäimen suunnittelu on sujuvaa. Voit tehdä strategiset päätökset, suunnitella korjauksia ja hallita investointeja yhdessä paikassa. Granlund Manager on ratkaisu fiksuun ja ammattimaiseen kiinteistöjohtamiseen.